No niin, nyt kädessäni on siis tämä sipuli, palkintosipuli. Kiitos oikein paljon. Tämä tulee saamaan kyllä hienon paikan. Ei nyt varmaan mun työhuoneessa, koska se on niin sekava. Mä vietän jonnekin kotiin paremmalle paikalle. Ja mä arvostan tätä suunnattomasti, että totta kai sitä välillä tuntee itsensä semmoiseksi päivystäväksi professoriksi, joka vastailee erityyppisiin kysymyksiin, ehkä vähän liikaakin. Joskus tekisi mieli sanoa, että kysykää joltain muulta, että ei aina minä. Että tulisi sellainen ajatus, että kyllähän muutkin ovat tästä asiasta sitä mieltä kuin minäkin, että en edusta jotain kummallista yksilöajattelua tässä näin. Mä oon ajatellut kuitenkin niin sit loppujen lopuksi, että kyllä tutkijan tehtävä on kertoa niistä tutkimustuloksista ja pitää jonkinlaista tämmöistä tieteellistä ääntä yllä. Tällä hetkellä se on kauhean tärkeää, koska vastavoimia on aika paljon olemassa ja niiden kanssa pitää yrittää elää. Kaikki palaute, mitä mä saan, ei ole ihan kivaa, mutta sen kanssa on niin opittava elämään. Mutta tämä on kiva palaute. Kiitos oikein paljon tästä.